Tässä päästiin niinkin erikoiseen työsuoritteeseen kuin purun puhaltaminen ja tällaista pölkkypurua, mikä on lähinnä tuollaiseen maatalouskäyttöön tarkoitettu, niin sitä puhalleltiin tossa. Ja puruhan on paljon painavampaa tavaraa kuin puhallusvilla yleisesti ottaen ja sen takia sitten vaikeutuu se homma ja etenkin kitka tuossa puhallusletkussa kasvaa sen verran kovaksi, että ilmaa tarvitaan reilusti lisää ja sitten taas syöttö, eli se tavaran määrä, niin joudutaan asettaa vähän pienemmäksi. Ja sitten haetaan tietenkin niin hyvät säädöt siihen, kun pystytään, että tällä keikalla päästiin sellaiseen lava per tunti vauhtiin tässä puhaltamisessa, että eli 48 20 kilon säkkiä, mikä on ihan yllättävänkin hyvin. Tässä on yläpohja, mikä mahdollisesti tulee myöhemmin käyttöön sitten, niin tässä tehdään painelua välissä ja sitten pintaus tehdään siihen vielä uudestaan. Meillä ei hallilla ole tätä purua varastossa, mutta purun puhallus onnistuu kyllä asiakkaan materiaaleista ja tavaran säilytyksessä tulee huomioida kyllä se, että missään nimessä ei saa päästä kastumaan tää tavara, että kastuessaan niin lähes mahdotonta puhaltaa sitten, että sitten se paino menee niin rajuksi jo, että hidasta on. Mutta siis tällaista meiltä löytyy myös, ei muuta kuin toimistolta kyselemään lisää tietoja, jos purua tarvii puhaltaa. Ei muuta kuin oikein lämmintä päivän jatkoa kaikille.